No niin, nyt on sitten Porsche alla ja tässähän tilanne se, että päästiin tänne maisemia katselemaan näitä tyhjää tyylimyllyjä, että nyt on niinku ihan aitoa. Kato, tossakin hieno puu tuolla. Niin on. Ja tuossa toinen, kato siinä heti perään. On. Ihan uskomatonta. Että... Joo, päivän agenda on nyt sitten löytää se Bibin ruumis. Eli meillä on teoria, että se on kaasutettu ensin ja sitten poltettu. Et se on niinku tämän päivän agenda. Ja sit toki niinku näet eri tullimuodollisuudet ja paeta rikospaikalta, että se on niinku siinä, että oi, kato! Kun heti antoi paikkaa, niin nyt lähti. Rock and roll! Tunneliin. Joo,